ei voi vaihtaa. Niin Aha. ootte tavallistakaan. Pitää vissiin vaihtaa 10 StatTrackia, niin saa vissiin StatTracki pysyä, eikö se oo? Ei voi sitä trackia vaihtaa ollenkaan. Aa. Voi helvetti. Avataan eka Vanguard. Elää nyt vielä, kun siinä pelissä sitten. En avaa Kaikki pelissä. näkee sen. Niin sitten. Mä kuvata kuitenkin, niin sillä mitään väliä on. No jaa, rupee vaan huutamaan, jos sä saat moran, niin ei sinne mitään. Ei pysty ruveta huutaa. Ootko varma? 5-7 urbaani uhka! Yes! Noniin, Keipen. Anna meille Oppas nyt tänne avaamaan niitä laatikoita. puukko. Tosta noin tulee. Nyt tulee puukko. Nyt tulee Ei puukko. Siellä meni Wasteland Rebeli! Et sä oot tosissaan. Viereen jää 2 StatTrak Glock 18 murskaajaa. Ja sä annat meille StatTrak urbaani uhka. Voi vittu. Paljon tällaisella on arvoa. Wasteland Ribull on kyllä ihan 6/5. No, sillä on sentään euro 34 arvoa. Saat edes jotain takaisin. Miten me tuu tänne? Oot täällä? Oot. Avaa säiliö Feeniksi. Käytä avainta. Anna meille Asimovi, anna meille Asimovi. Ei on. Anna ees Nova Antikin. Yes! Voi helvetti. Mikä toi UMP harha on englanniksi? Delusion. Siellä meni Asimovi. Oh. Nice. Nice. Kyllä mä tän otan. No mikä? Auka kameleontti. Mitäs vittu nyt taas? Kyllä mä sen Ei se kelpuutan. ole edes vörtti nykyään. No on se nyt parempi kuin mikään sininen. Joo. On siitä, sillä yli 2 euroa arvoa. Jos se olisi ollut BS, se olisi ollut 12 euroa. Mitä? Kuka se jätkä oli, kuka ei ollut Teamspeakissa äsken? Mikäs se oli? Se on tuo Vanabi Veleho. Postitaanko me poissa vai Ei se oo täällä. On se No täällä. me, te ootte eri Onko? hopis kuin me vai? no heittäkää invit yksi kaveri tulee, niin potkitaan se, kuka ei tullut Teamspeakiin, niin pois. Noin. En tehdä. Bobla tein. Joo. Te ootte täällä jo kaikki. No en minä oo siellä. No mä tein uuden lobby sitten. Ja sieltähän tuli vaan pelkkää paskaa. Mistä mä tiedän, mitkä näistä sinisiä näistä kineistä ja mitkä ei vittu? Se näkyy kun mettävaralle tuonne, niin se näkyy se väri tolleen. Niinku sinne Niin, nimellä. mutta siis tuo vittu kauppapaikalla. Et sitä tiedäkään kunnolla. Kyllä pitää etsiä se. Onks UMP Corporal minkä värinen? Se on sininen. Se on sininen ihan varmasti. Se on sininen. Mitä mä voin ostaa näitä? Jos mä ostan näitä, niin Aukkameleontti euro 50 ja... pystyis mä vaihtaa sit? Ai se oli Fiat Testedisem joka kameleontti, fuck. Jos mä ostan näitä UMP Corporaleja, niin voiks mä vaihtaa niitä? Tai käyttää vaihtosopimuksessa niitä? Voit. Voit, mutta ei oo vörtti. Ei kannata. Ellei No, mulla puuttuu sulla 2. oo jo. Alkoina sitten kannattaa. Nää maksaa 6 senttiä Mä pistän näitä kappale, skinejä Teemun 26. myyntiin täältä. Mitä mä sain laatikosta. Kameleonttikin lähtee myyntiin. En halua pitää sitä. Sitten pistetäänkö me tää Nova Antiikkinen myyntiin, Teemu? Pistetään myös sekin. Avataan kohta pari laatikkoa lisää. Kyllä.